Niin, ja tämän musiikin tahdittamana lähdetään sitten tuohon toiseen erään. Pojat katsoivat siitä kellolta aikaa, 2.06 oli tuo voittoaika, ja sitä lähdetään takaa ajamaan. Minkälaista porukkaa meillä täällä on? Pauli Kurvinen, Helsingin kisaveikot, radalta 1.205. Tuomas Pasanen, Janakkalan oma poika, panee peliin sellaista vauhtia, että 2.02.01. Tuo kesän paras menee historiaan. Sitten rata 3, Mikko Pellinen, Kauhavan Visa, 2.02.99. Samu Sjöblom, Helsingin kisaveikot, 2.03, rata 4. Sitten rata 5, Janne Hautala, Teuvan Rivakka, 2 minuuttia 7.8. Sitten rata 6, Jouni Virtanen, Helsingin kisaveikot, 2.01.18. Ja sitten suolaksi vielä päälle, Aki Hentonen, Turun Urheilijaliitto, rata 7, 2.06. Näin, ei muuta kuin tsemppiä, pojat. Hyvä, Aki. Näin, siitä lähdettiin kuin lentokoneella. Näin, siellä on valkoisia värejä kärjessä. Ensimmäinen 300 metriä tunnustellaan ja katsotaan, mitä tekee kaverit. Minkälaista vauhtia lähdetään pitämään. Näin, siellä pientä tönimistä, se kuuluu aina. Suomi-Ruotsi maattelossahan on aina pelin ja henki, että pikkusen tönitään kaveria. Otetaan sellainen henkinen yliote. Niin, joo, se tekee. Aamulla sosiaaliset Pohjanmaalle ja viime aamulla Pohjanmaalle on ystävä tänne ja hyvä Akki! Hyvä Samu! Kivet mennä lujaa, niin Aki on yleensä kärki. Pitäisi mennä poimimaan. Ei nyt ei tule. Joo, toiseksi ei mennä. Mä luulen, että yksi Näin saatiin sitten tekniikka jälleen kuntoon. Ja tässä taistellaan sitten 7.9. Pauli Kurvinen, Helsingin kisaveikot. Ja sitten sieltä tulee... Näin, katsotaanpa sitten. Odotetaan lopullisia tuloksia. Tässä pieni tekniikka.